No vittu mietin. Noniin. Heitä. Onko tollanen? Haita nyt se mikä sulla on kädessä, eli se vitu inferneippi. Ei se kuolee. Heitä nyt se vitu inferneippi, mikä sulla oli kädessä. Accept. Ai jatka heitti kyördaduksen. Kyllä mä tiedän, että sulla oli inferneippi kädessä, älä kuseta. Eikä oo. Ai saatana. Se tai. No kun ei kuitenkaan kyörehdys mahdu tänne, se jo lagittaa tässä näin, se jäi tänne jumiin. Leaf blade. Ei vittu. Ai vittu, se tapas melkein tän. Ei vittu vaan kuole. Minkään sieltä tulee? Jättiläsmörkömuna. Sä teit virheen. Koska ruoholiikkeet on super tehokkaita vesityyppejä vastaan. Riippuu mitä liikettä ne käyttää. Noniin, näytä nyt se vitu manförneippi. Ei se on inferneippi. Lagasko sulla? Pikkasen. Blastoise. Se on pelkki huonoja tyyppejä mun tyyppiä vastaan. Niin on. Ei kiva, mä en saa fullscreenille ruutu. Tiedätkö mitä? No, mä kuolen. Mörky. Hashtag tonterra mörky. No okei, No nyt niin. mä näytän. Tulihan se saatana infernippi sieltä. Mä otin tän vaan sen takia, että mä voin ounaa ton. Mä unosinkin sut. Oma. No, Sä unot tän. en mä tiedä, tuskinpa. Aijaa, kun tuolla on toi vitun Maxpans. Aijaa, sulla on vielä Charizardikin. Niin on. Huikkatak. Eikä tuossa on mä tällä vähän hakkaa, että... Joo. Mut muista, että mulla on vielä se eräs Pokemon. Niin. No, mikä Charizardi toi jo? Tää on mun mini Charizard. Tää on pienempi kuin sun Charizard. Dragon Grace. Vittu mä sanoin ton musen retusti. Jep. Lohikäärmeen raivo. Tää ottaa mun... Mikä Pokemoni toi jo? En mä oo nähnyt ikinä sulla tollasta. En. Pitää tältä Charizardilla hakkaa tarpeeksi, että pääsee sitten... Reisolive. Aquataili. Osu nyt vitu Aquataili, please. Holy shit, vittu. Sä et voi vanhittaa, sulla ei ole mitään liikettä, mikä hyvä. Jos mä oisin ollut toi enemmän. Rain Dance. Mä opin uuden liikkeen. Okei, lopeta video. Okay. Mo.